Moikka oikein Luukas täällä taas. Ja tänään meillä on näköjään tämmönen vähän pieni VR-juttu täällä meillä menossa tänään. Mulla on tänään mun VR-lasit päässä. Kyllä mulla on VR-lasit, ne on tosi huonot, mutta kuitenkin. Meillä on tänään me ollaan tosiaan pienistä VR tilanteissa. Ja katsotaan miten miten kaikki niistä menee. Ensimmäisenä meillä on tämmönen juttu. Eli ensinnäkin nyt mun pitää laittaa tää mun juttu VR-lasit. Noniin. Täällä me ollaan, mä istun mun pelituoliin nyt, Okei. Juu. Miksi sä muistutaan mua vähän sitä yhdestä Ferrari vuoristoradasta silleen menee ylös, että vaan sipaat tippuu taivaalle. Mikä nyt se pelottaa tää homma, herra jestas. Täällä ei oo ketään muuta tässä. Herra jestas. Sitä on vaan keskellä, ei mitään tää koko homma. Oh god. Miksi sä nyt sitä, vaikka mä en oikeesti oo tässä, niin oo siinä tilanteessa, niin silti. Oh god. Hevoset on totta. Toipa on huonossa kohdassa. Kyllä mä haluun mun jutulle. Ai mun niissä. Oh god. Noniin. Kuinka kaukana tää juttu oikein on? Nopeeta joo! En voi mennä takas enää. En edes voi katsoa taakseni. Mä oon jäätänyt tää mun penkkiini. Mä en voi kääntyä mihinkään, en voi tehdä mitään. Mä pitää vähän tiukentaa näitä VR-laseja. Oh god. Tää ei kovin kuulosta hyvältä juttu. Mä ei kyllä näitä. Hetkinen, onko taas huippu? Älä sano. Oi hei. No. Ferrit. Nyt Ferri please. Siunaa minut. God, help me. Oh my god. Holy fuck. Jesus. Oh god, mennään tää alaspäin. Okei. Oh god, mentiin lähellä tuomaan. Puiden läpi vedetään täällä. Toi käännös. Hitto tää. Oi että. Mitä tää oikein on? What is this? Witchcraft? Mä vien. Mä vien. Lopeta. Loppi. Oh, come on. Pitää se vaan leiju pois mun kädestä. Okei. Hetkinen. Onko tää mitä mä luulen? Tää on... hell no. Welcome to the best roller coaster in the world. Thank you. Hi. I hope it's gonna be fun. Today, I'll be your tour guide. You'll remember this ride forever. 100% guaranteed. All right. Yeah, let's go. Mä en jos mä en kuulosta tolta. Oh, look. A whale in the sky? Missä? Mitä ihmettä? Vau, sun muksis päästä tänään video. Don't worry. The attraction is completely safe. We've never had any problems. What? I can't hear you, sir. What'd you say? Hello? Okay. I can do it. Mitä? Okei. Wow. Wow. I'm underwater. It's so beautiful. Turpoiksit mä en kuulosta tolta. Ei. En minä näe kyllä mitään. Mikä? Wow. For a minute, I thought it was game over for me. Phew. Turpa kiinni. What is this? Is incredible. It's a whole underwater city. Juu. Mä vielä yllättänyt, että mikään hai oo purrut tätä. No, there's another shadow. And it looks so huge too. Mikä? What is it now? Haloo? Oh no. Oh, it's the Kraken. Mä en luullut, että oli taas joku patsas.
Oh no! No, toi mennään vähän liian läheltä, mister. Put me down, help! Oh, no niin, jep. Toi mennään vähän liian päälle. What are you doing? Why are you... Huh? Wait. Oh. You could just move the capsule. Oh. Okei, kiitti herra Krakeni. Wow. Wow. Koralliriutta. Mä rakastan koralliriutta. Koralliriuttoja. Jellyfish lighting up a coral reef? Woo. They look so cool. Jello. Okei. Okei. Phew. Okei. Joo. Kuka hyväksytään? Kuka hyväksytään? What's next? Huh? Oh, just some little fish. Hello, guys. You're really cute. Toi on pirra joitakin idiootti. Piranhas! Irti paapoika. Oh, I guess your teeth don't like that. Phew. Dolphins. Aha. Hey. Terve. I hope at least now there's no catch. Oh, you look so cute, guys. Niin. Tuolla on lisää. No, there's a dead end ahead. Me- That wasn't in the program. No, I'm not ready for this. Mitä? Mitä me mennään? Flashbangi. Oh, wow. Mut kuitenkin jos sä olet, että mä teen näitä lisää, niin mä mielelläni teen. Ja joo, tää video tässä eikä mulla muuta. Heippa!